Mun nimi on Tero Aavenharju ja mä työskentelen Hämeen ammattikorkeakoulussa täällä Forssan yksikössä kestävän kehityksen koulutusohjelmassa. HAMT tarjoaa opiskelijalle erinomaisen mahdollisuuden tulla yhdistämään käytäntöä ja teoriaa. Eli me pyritään siihen, että meiltä valmistuvat ihmiset on hyvinkin valmiita hyppäämään suoraan työelämään jo opiskeluaikana. Ja se taas tekee heistä erittäin houkuttelevia työmarkkinoilla työnantajien näkökulmasta. Kestävä kehitys voitaisiin oikeastaan määritellä niin, että siihen kuuluu taloudellinen, sosiaalinen, kulttuurillinen ja ekologinen kestävyys. Ja sitä pitäisi oikeastaan lähestyä siitä näkökulmasta, että me osattaisiin toimia niin, että näistä kaikista asioista jäisi jotain meidän tuleville sukupolville. Eli me pidetään huolta esimerkiksi meidän ympäristöstä niin hyvin kuin me vaan nykytiedolla osataan. Ja sen kautta sitten tuleville sukupolville jäisi erilaisia mahdollisuuksia toteuttaa itseään. Kestävästä kehityksestä valmistuu ympäristösuunnittelijoita ja heidän oikeastaan työkenttä heille on hyvinkin avoin. Eli se on todella paljon heistä itsestään, heidän omasta spesiaalialasta, minkä he opiskeluaikanaan itselleen luovat kiinni, minkälaiselle sektorille he haluavat minkälaisen sektorin he sitten työelämässä menevät. Osa on ryhtynyt yrittäjiksi, sitten osa voi toimia julkisella tai kuntasektorilla ja sitten todella paljon tällaista projektityötä, eli projektin vetämistä, projektityöntekijänä toimimista. Mä olen Mikko Mentula, kestävän kehityksen opiskelija 3. vuosikursilta. Lehtisen Suvi, kestävä kehitys myös ja nyt lähti 5. vuosi. Mulla oli oikeastaan ihan sattuman kautta, että mä halusin jotain luonnonvara-alaan liittyvää ja sitten siitä paksusta oppaasta lähdin selaamaan ihan sen otsikon kautta, että mitä siitä kategoriasta löytyy. Ja sitten tää HAMKin kestävä kehitys oli semmoista, mikä tuntui, että itselle sopisi. No Forssa on ison ja pienen kaupungin väli, että tällainen suht rauhalle, mutta kuitenkin täällä on asukkaita aika paljon ja hintataso on alhaisempi kanssa kuin näissä monissa suurikaupungeissa. Ja sitten kun meillä on hiukan vähemmän opiskelijoita kuin jossain Turussa, niin täällä porukka tuntee paljon paremmin toisensa, että meillä on tällainen aika läheinen yhteisö meillä kestävän kehityksen opiskelijoilla. Että meillä on paljon tästä niin kuin yhteistä tekemistä ja aktiviteettia sitten vapaa-ajalla. Kyllä se on suoraan työelämä, että pääasiassa, että jos pääsisi oman alahan, niin se olisi tosi hienoa, mutta jos ei pääse, niin minulla on kanssa teollisuuden alalta kokemuksia, niin menen sinne sitten töihin ja sitten sen jälkeen niin yritän oman alahommia löytää. Ja toivottavasti jossain vaiheessa elämä onnistaa. Töihin kanssa sama mulla, että ei ole tällä hetkellä henkilökohtaisesti jatkokoulutussuunnitelmia.